Suomen Cupin välierä GPKP Konnus Vantaa täällä Kokkolassa päättää tiukkojen vaiheiden jälkeen punamusten 0-1 voittoon ihan viime hetken osumalla, niin pääntää Jari Väisinen, niin tää oli varmaan aika tyypillinen kapinottelu. Tää oli kapin peli oikein viimeisen päälle ja se taittui vasta siinä lopussa se koko tilanne, mutta alussa meillä oli hyviä paikkoja, me saatiin luotua monta maalintekopaikkaa siinä alkuun ja myöskin rankkari, ja minkä GPK Veskari otti kyllä ihan uskomattomasti kiinni, ja tuo oli koko ajan muutenkin pallo edessä, että puolesti urheilisti koko joukkue. Ja sitten myöskin GPK sai eka puolella, niin ei sano oikeastaan semmoisia tilanteita, mutta sai aika hyvin pidettyä meidän niin peliavaamiseen rakenteluun. Ja toi kentän ja toi liukas, niin kyllä se vähän toi meille vaikeuksia, ja toisaalta GPK oli taas hyvin, kun meillä vähän karkaili pallot ja muuta, ja niin pääsi laittaa sitten taas pahoja palloja alimmalle linjalle. Ja aina liukas keli, aina jotain voi sattua, niin kuin tänään nähtiin muutama kerran kaatumisia pahassa paikkaa, kun kaveri pääsee niistä melkein läpi. Ja toka puoli ja oikeastaan niin saivat hyviä palloja maali eteen, mutta kyllä maalivahti hoiti kyllä Junnu tosi hyvin ne kaikki pallot ja pystyi ohjaamaan peli hyvin takaa. Ja kyllä sanotaan näin, että päivän hienoin syöttökombinaatio nähtiin siinä, kun me tehtiin se maali, että se oli todella hieno ja sitten Kolli pääsi laittaa vielä yhden pelaajan naru ja tyhjiin melkein, niin se oli hienoa, että se tuli just siinä viimeisellä minuutilla. Niin, Kaisa Kolli, tuossa viimeisellä minuutilla ottelun voittamaan, niin kerropa vähän siitä osumasta. Mä en ihan muista, miten se lähti sieltä alhaalta, mutta mä muistan, että Ashley teki hyvän liikkeen keskelle laidalta ja sitten Ashley taisi vetää sitä vastustajan maalivahtia päähän. Sitten se jäi pomppimaan ja mä pääsin puolustajan takaa tulemaan, otin yhden kosketuksen ja näiden maali on aika tyhjä, niin laitoin matalan pallon. Miltä peli tuntui muuten kentän puolella? Aika tiukko ottelu. Joo, että just niin kuin Väikkä sanoi, niin tosi tyypillinen kapin peli. Että GPK oli tänään hyvä, me ei oltu niin hyviä ja kenttä oli vaikea meille ja muutenkin arkipeli on aina vaikea. Mutta se on hyvä juttu, että me selvittiin tästä ja siitä pitää olla ylpeä. Sarja on kaksi kierrosta jäljellä ja Suomen Cupin loppuottelu vielä tulossa, niin täältä varmaan mielenkiintoista asetelma tähän syksyyn. Joo, kyllä. No kyllä, totta kai tätä on tietysti ollaan tavoiteltukin, että päästäisiin pelaamaan näitä pelejä sitten. Ja näin, varsinkin kun päästään, onko tämä se viimeinen kierros liigasta ratkaisee todennäköisesti sen mestaruuden todennäköisesti. Ja sitten ja tämä saatiin vielä tähän, niin on kyllä sanotaan, että kausi aika täydellinen on tähän mennessä, että toivottavasti vielä jatkuu yhtä täydellisenä loppuun asti. Mä en tiedä, millä tää pysäytetään. Samassa napissa.